on ilmeistä, että tämä ei voi jatkua näin. Niin tästä päästäänkin varmaan sitten siihen aihealueeseen, että miten tämä on vaikuttanut mun mielenterveyteen. Kiva, kun pääsit juttelemaan. 2025 oli aikamoinen vuosi. Mulla on aika paljon kerrottavaa ja mulla on ehkä semmoinen pahamaineinen tapa alkaa harhailemaan ja eksymään aiheesta. Mä yritän parhaani mukaan pitää tämän videon koostuneena ja mä oon yrittänyt näitä vähän mielessäni hahmotella näitä aihealueita niin, että siinä olisi jonkinmoinen looginen kulku. Yritä pysyä mukana. Tämän videon tavoite on vähän avata konepeltiä tänne Tammenkoti-kanavan sisään. Saada sua ehkä vähän ymmärtämään, että mitä täällä tapahtuu ja mitä ratkaisuja mulla on jatkoon suunniteltuna. Aiheita tällä videolla on 2025 vuoden kohokohdat, on ollut aikamoista vuoristorataa, miten tämä kaikki on vaikuttanut mun mielenterveyteen ja hyvinvointiin, minkälaisia ratkaisuja näiden pohjalta mä oon päättänyt tehdä ja 3 päättynyttä tarinaa. Tai en tiedä, onko ne päättyneitä, mutta sä voit itse sitten arvioida, että minkämoisia tarinoita nämä oli. Mutta ennen kuin mennään pidemmälle, niin tervetuloa siis mukaan. Mä oon Ilkka, lääkäri ja luontoihminen. Mä oon useamman vuoden ajan villinnyt tänne mun pihaa ja mä haluan tällä kanavalla näyttää, miten säkin voit tuoda luontoa lähemmäs. Eli siis ensimmäisenä tää vuosi 2025. Tää on ollut villiä menoa. Mä vuosi sitten tein tämmöisen samanlaisen, ehkä tämmöisen recap-videon, jossa mä vähän kokosin ajatuksia menneltä ensimmäiseltä YouTube-vuodelta. Ja nyt on sitten toinen vuosi takana ja tosi paljon on muuttunut. Heti sen viime vuoden recap-videon perään tammikuun alussa mä tein semmoisen jäätynyt kompostivideon ja se räjähti, ainakin mun kanavan mittapuulla. Mä en ole koskaan nähnyt semmoista, enkä koskaan tuntenut semmoista. Se sai tosi nopeasti semmoinen 30 000 katsojakertaa. Vertailun vuoksi mun aikaisemmat videot on keskimäärin saanut noin 500 katselukertaa. Eli tää oli semmoinen aika monikymmenkertainen nousu siihen aikaisempaan. Tämän videon myötä myös mun tilaajamäärät nousi tosi paljon ja siitä rohkaistuneena mä lähdenkin tekemään sitten seuraavaa videota, lintujen tämmönen selviytymisopas talvelle. Siinä on miten villillä pihalla pystyy auttamaan lintuja jättämällä vaikka talven törröttäjiä, kuinka huolehtia lintujen muusta ruokinnasta, pesäpaikoista, jne. Se floppasi aivan täysin. Mun itse asiassa tilaajamäärä väheni sen videon myötä, mutta sitten taas pian sen jälkeen mä tein videon mammuttipetäjistä, joka räjähti kans aivan täysin. Se nosti sitten lopulta tämä video mun kanavan tämän monetize-rajan yli, eli sain tämän ansaintamahdollisuuden päälle YouTubessa. Mä sain siinä sen videon myötä 1000 tilaajaa rikki ja katselutunnitkin meni rikki ja jälleen kerran olo oli euforinen. Se oli aivan todella pelottavaa jälkikäteen ajateltuna se olotila, joka siitä tuli. Mä kerron siitä hetken päästä vielä vähän lisää. No tästä tämä jatkuu tavallaan sitten tämä pöhinä. Se mammuttipetäjävideo johti yhteen lehtihaastatteluun Metsälehdestä. Mua haluttiin kysästä. Yritin siinä kovasti painottaa, että mä en ole nyt ehkä tämän alan asiantuntija, mutta tämmöinen innostunut harrastelija. Ja se oli ihan hauska juttu, minkä ne kirjoitti ja kivalla tavalla toi paljon ihmisiä tämän kanavan ääreen. Kesää kohti ihan hyvin menestyneitä videoita, tuli pörriäsvideoita, kompostivideoita, puunistutusvideoita, mutta sitten mä tein vielä tämän vuoden 3. iso hitti oli sitten se haiseva komposti. Nämä kompostiteemat tuntuu olevan nyt mun kanavan semmoinen kantava voima. Se on tietysti short video. Se täytyy nyt huomata, että se ei ole täysin vertailukelpoinen näihin muihin, mutta eri alustoilla yhteenlaskettuna se sai melkein 400 000 katselukertaa. Elikkä niin, jättää niin kuin aika lailla pohjamutiin nämä mun aikaisemmat videot, tällaiset luvut. Ja tämän jälkeen tuntuu, että mä oon tavoitellut semmoista haita, semmoista pöhinää, joka näistä 3 merkittävästi menestyneestä videosta tuli.
Mä olin tosiaan sen viime alkuvuoden tosi paljon opiskellut sitä, että mitä tämmöinen YouTube-meta on. Eli miten video kannattaa rakentaa, jotta se algoritmi suosii sitä, jotta ihmiset katsoo sitä. Mä en tykännyt, mihin suuntaan se vei mua ja mihin suuntaan se vei mun videota. Kyllä, ne videot menestyi tosi hyvin ja mulla oli tosi semmoinen voimaantunut olo siitä, että nyt mä kräkkäsin tämän YouTuben. Mä keksin, kuinka tätä tehdään. Ja kun jälkikäteen on katsonut vähän niitä videoita, niin se on semmoista tosi energistä, tosi semmoista, no mun ehkä mitään teknisyyksiä rupea tässä selittämään, mutta että se ei tunnu multa. Se ei tunnu autenttiselta, se ei tunnu tammenkodilta. Ja kesän aikana mä sitten tavallaan halusinkin kääntää. Mitä mä nyt selitän? Tämä on tietyllä lailla armotonta, koska valitettava tosiasia on se, että YouTubessa nämä videot ei menesty, jos sä et panosta ihan hirveästi niihin niin kuin ensimmäisenä näkyviin asioihin. Eli thumbnail, otsikko ja tyylin ensimmäiset 10 sekuntia, 30 sekuntia. Jos sä et panosta aivan älyttömästi näihin ja siihen, että sä jotenkin todistat sille katsojalle, että tämä video kannattaa ensinnäkin klikata ja sitten sitä kannattaa jäädä katsomaan, niin sun video hautautuu heti. Ja vaikka mä oon aikaisemminkin puhunut siitä, että mä en haluaisi jahdata mitään katselukertoja, tykkäyksiä ja tämmöisiä niin kuin isoja lukuja, että ei vain isoja lukuja jahdattaisi, vaan että tuotaisi merkityksellisyyttä ja aitoutta, sitä mitä ehkä ihmiset nykypäivän muovisessa maailmassa kaipaa, niin mun on kuitenkin silti frontloadattava, eli niin tehdä etupainotteiseksi nämä mun videot, jotta ne toimii. Ja siitä tosiaan äskeisestä ajatuksesta jatkakseni, niin loppukesää kohti YouTubessa on tapahtunut, en tiedä, ehkä jotain muuta kautta kuuluu, mutta tämmöinen viewpocalypse, eli katselumäärät kautta linjan romahti. Siinä oli tämmöinen tekninen myös tämmöinen niiden adblockereiden laskenta, että lasketaanko niitä sitten katsojakerroksissa, mutta joka tapauksessa ei se ollut pelkästään tämmöinen tekninen kysymys, vaan ihan muutenkin mun kanava hiljeni tämän alkukesän ja alkuvuoden pöhinän jälkeen aivan siis huomattavasti. Mä yritin todella kovaa tehdä hyviä videoita. Mä tein siinä kesällä näitä vlogivideoita ja sitten mä tein tämmöisen 10 biodiversiteettitekoa videon, jossa mä käyn 10 tekniikkaa lyhyessä ajassa läpi, miten sä saat sun kuolleen pihan elvytettyä ja monipuolistettua. Ja sitten mä tein sen jälkeen tämän sissiviljelyvideon. Ne oli teknisesti niin hyviä videoita, kuin mä suinkin pystyn tekemään. Mun mielestä ne oli käsikirjoitukselta ja aiheelta tosi mielenkiintoisia ja hyviä, mutta se on vaan todettava, että ne menestyi tosi keskinkertaisesti. Ja mä kulutin niiden tekemiseen ihan hirveästi aikaa. Mä en tiedä, tää on taas tämmöinen YouTube-tekijän itkua, mutta kuinka montaa tämmöinen oikeasti kiinnostaa. Mutta mä nyt haluan vaan sanoa, että mä käytän kaiken vapaa-ajan, jos mä haluan tehdä videoita. Mä annan tälle ihan hirveän paljon, että käytännössä siis, mä työskentelen täydellä työajalla. Mä oon perheenisä ja parisuhdekin tässä on, eli semmosia niin kuin pakollisia asioita, pakollinen on ehkä väärä sana, mutta asioita, joihin mä haluan panostaa ja jotka vie yksinkertaisesti paljon mun valveillaoloaikaa, niin niitä on kohtalaisen paljon. Aika moni varmaan elää ruuhkavuosia ja ymmärtää, mitä mä tarkoitan. Tämmöiselle side projectille, side hustleille, mikä tämä on, tämä YouTube, niin se aika jää yöunista, eli mä joudun editoimaan ja joskus myös kuvaamaan tosi myöhään, äänittämään tosi myöhään ja myös käyttämään kaikki mun lomat tähän, se mikä mun niin kuin tavallaan muilta just perheajalta ja muulta jää. Ja se on todella kuormittavaa. Niin tästä päästäänkin varmaan sitten siihen aihealueeseen, että miten tämä on vaikuttanut mun mielenterveyteen. Mä oon ollut melkein koko ajan flunssassa, nytkin on flunssassa. Mun fyysinen kunto on tosi paljon huonompi. Mä oon nukkunut paljon huonommin.
Mä oon selviytynyt töistä ja näistä perhevelvoitteista tämmöisistä kyllä. Ei siinä mitään, ei tarvinnut siis sillä lailla huolestua, mutta on ilmeistä, että tämä ei voi jatkua näin. Mun on pakko miettiä prioriteetteja mun elämässä ja se, mitä mä viime vuonnakin sanoin, se ilmiö, että kun tuo kesäkausi ja intensiivinen videonteko ja aivot koko ajan käy. Mä mietin koko ajan tätä kanavaa. Mä mietin koko ajan sopivia videoaiheita ja mitä mä haluaisin kertoa. Mä oon niin siis tosi innoissani tästä. Mutta mä tykkään siis käsikirjoittaa, mä tykkään editointikin on vähän niin ja näin. Silloin kun se on sujuvaa, niin se on kivaa. Ja mä tykkään julkaista ne valmiit videot ja keskustella niistä aiheista sun kanssa. Mutta siinä on niin monta muuta steppiä siinä välissä. Kaikki nämä thumbnailit ja otsikot ja kaikki nämä, mitä en mä usko, että kauhean moni sisällöntuottaja niistä erityisesti nauttii, mutta ne on tosiaan niin kuin sanottu, ne on pakollinen paha, jos haluaa, että nämä videot ei heti hautaudu. Sori, ajatus harhailee, mutta se sama juttu kuin viime vuonna, eli että tämän pitkän kuvauskauden jälkeen alkoi tulla, ei nyt inho, mutta siis semmoinen totaali kyllästyminen tai uupuminen tähän projektiin. Ja alkoi odottaa syksyä ja pimeää kautta. Mutta erotuksena viime vuoteen, niin nyt mulla alkoi aivot kehittää jo sitä, että mitä kontenttia mä voin tehdä talvella. Tää villipihalla ei nyt ihan hirveästi ole kuvattavaa. Linnusta mä oon jo tehnyt videon. Niin, että mitä aiheita sitä muita voisi olla. No mä keksin, mä kerron siitä hetken päästä lisää. Mutta että nyt mulle ei, mä en anna itselleni edes tätä talvea tauoksi. Että on aivan selvää, että tällaisena tämä ei voi jatkua. Ja tässä alkaa myös sulla varmaan imposter-syndrooma, eli tämmöinen huijarisyndrooma, ehkä terminä tuttu. Ja se tarkoittaa siis sitä, että tulee semmoinen olo, että mä puhun asiasta, josta mä en tiedä, ja kaikki tietää tästä mua enemmän. Mulla ei ole mitään oikeaa pätevyyttä tai ansioita olla tässä esiintymässä tämmöisistä aiheista mukamas jonkinlaisena asiantuntijana tai minään auktoriteettina. Ja se on varmaan aika tavallinen tunne tosi monelle tosi erilaisissa konteksteissa, mutta tässäkin se tuli. Mutta nyt sitten ne ratkaisut, mitä mä oon suunnitellut. Ensinnäkin tuosta imposter-syndroomasta, jos sä kärsit siitä, ja sä oot ehkä jossain vastaavassa tilanteessa kuin minä, että sun pitää puhua jostain aiheesta, josta sä tiedät, että muut tietää sitä enemmän. Mä rupesin ajattelemaan tätä sillä lailla, että mä en ole mikään 10/10 guru missään, mutta en ainakaan näissä puutarha-asioissa. YouTubesta ja laajasti mistä vaan löytyy niin paljon ihmisiä, siis varmaan tämän videon katsojistakin löytyy ihmisiä, jotka tietää tästä aiheesta, tämän kanavan aiheesta enemmän kuin minä. Jos sieltä asteikolla 0-10 ne gurut on niitä 10/10, niin mä sanoisin, että mä oon kuitenkin semmoinen solid 5/10. Ja kaikki, ketkä on tässä tavallaan oppimismatkalla vielä alle se 5, niin kaikille näille mulla on jotain annettavaa. Ja varsinkin tämmöistä näkökulmasta, joka ei ole semmoinen ehkä vähän niin kuin ylhäältä päin puhuva auktoriteetti, vaan tämmöinen ihan tavallinen henkilö, joka on tehnyt kaikki mahdolliset virheet ja oppinut kantapään kautta ja ehkä semmoista omaa näkemystä myös tullut. Voisiko sanoa myös semmoista vähän niin kuin laatikon ulkopuolelta näkemystä näihin asioihin. Niin mä uskon, että mulla on kuitenkin aika paljon tarjottavaa sitten niin kuin siinä mielessä, että vaikka mä en ole se guru, niin mun ei silti tarvitse tuntea huijarisyndroomaa, koska on paljon ihmisiä, jotka on kiinnostuneita näistä asioista, mutta ei oikein tiedä, mistä pääsisi liikkeelle. Niin tämä mun kanava on mun mielestä semmoinen paikka, josta pääsee tämmöiset ihmiset alkuun. Että tässä on nyt ehkä tästä vähän mun mentaliteetista, kun mä kerron vähän, että mitä muutoksia tällä kanavalla tulee. On mun mielestä ilmiselvää, että tämän produktion pitää muuttua. Mä oon jonkin verran päivittänyt mun laitteistoa ja tämmöisiä, jotka on tämmöistä mun workflowta hidastanut huomattavasti. Tämmöisiä siis teknisiä asioita, kolmijalasta ja mikrofoneista ja tämmöisistä lähtien. Ja sen lisäksi mä oon suunnitellut, että mä aloitan 2 uutta sarjaa. Niiden työnimet on Tammen klinikka ja varastoluennot.
Tammen klinikka olisi tarkoitus olla semmoinen vastavuoroisempi sarja. Mulla on semmoinen, mä oon avannut semmoisen, tai luonut semmoiselle alustalle kuin Tally. Mä laitan linkin tuonne videon tietoihin ja tuohon alapuolelle, jotta sä voit käydä sinne tutustumassa. Se on siis hyvin yksinkertainen sivu, johon sä voit laittaa mulle suoraa palautetta, kysymyksiä, konsultaatioita. Sinne voi ladata kuvia, videoita, jotka sitten minä näen. Jos sulla on esimerkiksi sellaisia asioita, joita sä haluaisit kysyä, jos sulla on herännyt villipihan ylläpidosta tai mistä tahansa tämän mun kanavan aihepiiristä jotain kysymyksiä, jos sä haluat antaa mulle ihan vaan palautetta, niin se on oikein hyvä väylä sille. Mä saan niin kuin sitä kautta kerättyä semmoisia aiheita, jotka oikeasti kiinnostaa sua, katsojaa. Ja niin kuin sanottu, mä en ole asiantuntija, mutta mä uskon, että minä ja sitten videon katsojat yhdessä voidaan varmasti ideoida sulle semmoisia ratkaisuja, joista sulle on hyötyä. Mä teen tästä aiheesta vielä oman videonsa, niin mä en kerro tästä sen enempää, mutta että tiedät, että semmoinen linkki on tuonne avattu ja sä voit käydä sinne jo laittamassa kysymyksiä ja konsultaatioita sikäli kun haluat. No sitten nämä varastoluennot, mä ajattelin, että se on semmoinen, mä tuolla meidän varastossa, jossa mä kuvasin sen mammuttipetäjä-videonkin, on suunnitellut, että kuvaisin tämmöisiä videoita, joissa mä selitän semmoisia konsepteja tällaiseen villipuutarha ideologiaan tai miksi käytetään gardening for wildlife. Mä en oikein tiedä mikä se on, villipiha-asioita. Niin tämmöisiä asioita ja permakulttuuriasioita, semmoisia luentoja, joista mä uskon, että ne on semmoisia sopivia paketteja. Paljon helpompi tehdä niin kuin, vaikka niin kuin paperille tai taululle, kuin sitten, että me yritetään luoda täällä semmoisen ison videon sen aiheen ympärille ja tarvin taas valtavasti kuvaamista ja muuta. Eli tarkoitus olisi, että mä näillä ratkaisen sitä valtavaa aikasyöppöongelmaa, mikä mulla on. Mutta mä silti uskon, että näistä on sulle selvää valuea, niin kuin hyötyä, että sä pääset syventymään tähän aihepiiriin. Mä pystyn välittämään nämä asiat konkreettisesti ja selkeästi sulle ilman, että niiden tuottamiseen menee aivan älyttömästi mulla aikaa ja öitä. Niin, siltikin tässä on se semmoinen dilemma nyt tämän kanavan osalta, että vaikka mä keventäisinkin tätä produktiota, niin mun on edelleen silti vaikea perustella itselleni ja perheelleni kaikki tämä raha ja aika ja energia, mitä mä käytän tähän kanavaan. Mä silti haluaisin jatkaa tätä ja mä haluaisin, että mä voin pitää kaikki nämä mun videot helposti saatavilla täällä YouTubessa ja ilmaisena ja helpottaa sitä, että kuka tahansa pystyy tähän pääsemään mukaan ja tutustumaan aihealueeseen. Mutta niin, jos sä koet, että tämän kanavan sisältö on arvokasta, tästä on ollut sulle hyötyä ja iloa, ehkä luonut sulle toivoa, ylipäänsä koet, että tämmöinen toiminta, sä haluat tukea sitä, niin mä oon avannut semmoisen sivun, jossa sä voit käydä tippaamassa mulle pari lanttia, jos haluat. Siellä on mahdollisuus antaa tämmöisiä yksittäisiä tippauksia tai sitten kuukausittain. Mä en missään nimessä halua luoda sulle semmoista tunnetta, että sulla olisi velvollisuus tai minkälainen paine lahjoittaa tälle projektille mitään rahaa, mutta ihan vaan, jos sä koet, että tämä on sun mielestä arvokasta, niin arvostan suuresti, jos koet, että haluat antaa tälle projektille euron tai pari. YouTubessa on toki myös mahdollisuus ton superkiitos tai super thanks ominaisuuden kautta mahdollisuus lahjoittaa, mutta siinä on ehkä hyvä tiedostaa semmoinen, että YouTube ottaa siitä 30% tai sitä luokkaa. Elikkä niin, se on yksi helppo ja kitkaton väylä, mutta tiedä sitten, että siitä lähtee 1/3 pois. Sitten, nyt on ehkä tämmöiset, vakavammat aiheet tässä käsiteltynä. Mulla on 3 semmoista asiaa, jotka mä halusin sisällyttää tähän videoon. Mä nimesin ne päättyneiksi tarinoiksi. No se, että onko nämä nyt kuinka päättyneitä, niin sä voit sen sitten itse päättää, mutta ensimmäinen tarina oli tämä mun tammenterho-videolta, eli siis siitä vuosi sitten tehdystä, jossa mä kerron, kuinka tammenterhosta voi kasvattaa tammen. Niin siinä videolla näytin tämän yhden tammen, joka oli saanut juurivaurioita jonkun maansiirtotöiden myötä, oli muuttunut ruskeaksi.
vaikka se saattaa tuntua hieman oudolta, että tämä kaikista huonokuntoisin tammi tuottaa eniten niitä terhoja, niin siinä itse asiassa on evolutiivisesti järkeä, että tammi tietää kuolevansa, tietää vetelevänsä viimeisiä ja nyt on viimeinen hetki vielä lisääntyä, joten se pistää kaikki jäljellä olevat paukut terhojen tuottamiseen. Mä keräsin siitä vielä viimeiset terhot talteen, mutta niin kuin joku kommentoi mun mielestä tosi fiksusti sanoi, että kun puu kuolee, niin silloin se vasta biodiversiteetin kannalta onkin arvokas. Ja joo, kyllä mä oon samaa mieltä, mutta se oli valitettavasti siinä puistoalueella. Ja oli hyvin selvää, että sitä ei varmasti sinne jätetä ja valitettavasti tämä puu on nyt kaadettu. Ja kävin sen kantoa vielä tervehtimässä ja loin muutamia ajatuksia sen suuntaan. Siinä mielessä kyllä hyvillä mielin, että on kerännyt siitä niitä terhoja ja sitä kautta sen puun matka jatkuu, vaikka se puu onkin nyt sitten kaadettu. Toinen tarina, joka tuli päätökseen. Mä kysyin siinä sissiviljelyvideolla nimiehdotuksia tälle mun sissiviljelyalueelle. Siellä semmoinen käyttäjä kuin Falcon Punch ehdotti tammen kätköä. Ja mun mielestä se on erittäin osuva nimi. Ja ne perustelutkin tällä käyttäjällä oli tosi hyvät ja osuvat. Elikkä täten tuo mun sissiviljelyalue on nyt sitten meidän kesken nimetty tammen kätköksi. Se kuvaa sitä mun mielestä tosi hyvin. No sitten kolmas tarina, mistä multa on kysytty, on tämä mun kaverin pihalle suunnittelema villiniitty. Tämä mun kaveri sattuu siis olemaan se tyyppi, joka on säveltänyt tämän kanavan tunnarin. Laitan sen tähän vaikka taustalle vähän soimaan. Janne, mun hyvä ystävä, tykkää katsoa näitä mun videoita ja hänen perheensäkin tykkää katsoa ja halusivat sitten villiniityn sinne pihalle. Ja mä autoin sen suunnittelussa, olin mukana sen tekemisessä, kuvasin siitä semmoisen pienen shortin viime kesänä ja nyt me on seurattu sen kasvua tämän vuoden ajan ja kehitystä ja siitä on tullut ihan mielenkiintoinen projekti, mutta tehdäänpä niin, että mä kerron siitä vähän tarkemmin vielä Tammenklinikka-sarjassa sitten kun se alkaa. Näin, olipa tässä taas asiaa. Varmaan jotain jäi sanomattakin, mutta jatketaan vaikka keskustelua tuolla kommenttien puolella. Kiitos sulle todella paljon, kun olet ollut mukana tässä projektissa. Kaikesta tästä huolimatta, tämä on antanut mulle tosi paljon. Toivottavasti tämä on antanut sullekin jotain. Mä nautin keskusteluista kaikkien teidän kanssa, kaikki ketkä tätä videota katsoo. Vaikka tämä on tietyllä lailla vähän tämmöistä desorientoivaa, että mun sanotaanko niin oikea elämä ja sitten tämä sisällöntuottajaelämä, nämä ei juurikaan kohtaa ja tämä on vähän niin kuin mun mielikuvitusmaailmakin välillä, niin mä tunnen, että tämä koko ajan ottaa isompaa osaa musta ja mun identiteetistä ja sitä kautta mun elämästäkin. Ja tässä vaiheessa mä haluan antaa sille vielä mahdollisuuden. Mä päätin viimeksikin mun videon näihin ajatuksiin, mutta mä haluaisin sanoa sen nyt vielä uudestaan. Tää aika vuodesta on pimeätä, monella aika raskasta, vaikka joulu onkin tyypillisesti ilosta aikaa, niin muista, että tähän aikaan vuodesta energiatasot ei ole samat kuin heinäkuussa tai kesällä ja anna itsellesi mahdollisuus suorittaa vähän vähemmän ja levätä. Ladata akkuja ja pikkuhiljaa herätellä niitä orastavia viherpeukaloita, villejä viherpeukaloita ensi kesää ajatellen. Eli siltä varalta, että sulla nyt tai hetken päästä alkaa semmonen villi viherpeukalo pikkuhiljaa kutitella ja heräillä sieltä talvilevosta, niin mä laitan tähän videon loppuun 3 semmoista polkua, josta mä suosittelen, että lähdet liikkeelle. Tässä on video 10 biodiversiteettekoa, jolla sä pystyt herättämään sun ehkä luonnon kannalta pelkistyneen pihan eloon. Tässä on video sissiviljelystä, jossa ennallistetaan kuollutta joutomaata. Ja tässä on soittolista mun Tammenkoti-vlogiin villipihalta, jossa kuljetaan täällä villiniittyjen keskellä ja jaetaan semmosia first hand kokemuksia, mitä se täällä villipihalla eläminen on. Oikein rauhallista joulua sulle ja elonkirjavaa uutta vuotta 2026. Heippa!